No joo. Vittu. Melkein levis. Onneksi vaan melkein. Tosiaan tällä kertaa valikoitu hauis kääntö tuolla edgebarilla ja sitten sivuolkapäin kaapelilla. Mulla on 14 kiloa painoa, mä en tiedä. 9 olisi varmaan ihan riittävä, mutta no. En tiedä, onko se kuinka järkevää tehdä. Erityisesti tuolta hauista niin kuin ensimmäisten liikkeiden joukossa, koska mun pitäisi jaksaa sitten tehdä vielä, en tiedä, ehkä leukoja. Jos mä teen leukoja. Tässä mä teen ylätalioa. En ole ihan varma vielä. Voi olla, että leukoja ei oikein jaksa, mutta mä niin kun pysty kauhean hyvin tekemään. Joo, tosiaan minkä takia tuo jumppapallo liikkuu, niin on se, että kun mä oon niin kauhean ADHD, niin mulla oli pakko tietenkin levätä se siinä, istua ja vähän klumpottaa menemään, koska Joo. Aika hyvä veny tulee tolla, kun pitää nostaa ihan keskeltä. Niin. Ihan kivat venytykset. Pumppi ei vaan tunnu sitten saman tien, mutta voi. Mulla ei niinku yhtään semmonen fiilis, että aivan älyttömästi pitäisi kuvata mitään videota täällä näin, mutta no kuvataan nyt. Joo, mä vedän seuraavaksi laittaa. Ei mitään hajua. Joo, kyllä mä teen myös sitten kumminkin leukoja. Tulin nyt tänne pihalle.
ihan niin kuin osakseen sitä varten. Sitten tän jälkeen mä teen mikä se nyt on? Niin mikä se nyt on, lat pull down. Ja helvetti se nyt ikinä onkaan sitten suomeksi. Mä tiedän, ehkä teen 10. I don't know. Mä menin sekaisin vähän laskuus tuossa jonnekin kohtaa, kun mä rupesin keskittymään tekniikkaan liikaa. En mä tiedä. Rupesin miettimään sitä, että pitäis sillä jollain tietyllä tavalla tehdä noita leukoja. Se oli joku ihme tekniikka. En muista enää. Muistan, mutta en osaa selittää. En jaksanut nyt sitten loppujen lopuksi kuvata kuin yhden puolen niin kuin setin siinä. Mikä se nyt oli, se joku ihme soutulaite juttu. Jos ollaan tehdä noita leukoja kuminauhalla, niin olisi vähän hallitumman näköistä liikettä. Ja mulla voimat riitä ainakaan nyt, kun mä oon tehnyt jo hauikset ja tommoset alle, niin ei niinku oikein voima riitä. Varmaan ihan hyvä, etten kuvannut äsken viimeistä sarjaa noissa leuvoissa. Oli meinaa hyvin säälittävää. Mä sain ehkä 6. Ja nekin osa aikamoisella heilurilla. En tiedä, huomasiko joku, mutta tämä oli hyvin väkipakolla kuvattu video. En tiedä, mutta tosi hullu fitti. Jotakin tapetaan tuolla vissiin. Voi. Tää on oikeasti tosi outoa, että nyt täällä tarkenee sillai huppari päällä. Viime viikolla oltiin tuolla työmaalla, niin tuli lunta ja nyt on niinku lämmin. Nopeasti voi muuttua. Oho. Mua alkaa pikkuhiljaa ärsyttämään tää mun pulkkinaama. Ei tää nyt siis mitenkään pahaa oo, mutta mulla on mun kasvot olis kumminkin ehkä vähän paremman näköiset niin kun, jos mulla olis vähän vähemmän painoa. Ei vittu, jätkällä tippu kettingit. Vittu mikä idiootti. Ja perkeleen vakiomopomafia. Siis kaikki nää niinku, jotka on nyt hankkinut näitä mopoja, niinku nämä kaikki nollakaaset ja tämmöiset, niin ne on kaikilla joku ihan uudet mopedit ja ne on ihan niin vakioita kuin voi vaan olla. Osalla ainakin. Joo, tosiaan mä unohdin kuvata lopetuksen tälle videolle. No joo, anyways, kiitos että katsoit videon ja nähdään sitten taas ensi videon parissa. Katso, jos mä jaksaisin johonkin kohtaan palata vähän laadukkaampaan sisältöön, mutta nyt mennään tällä.